Moikka kaikki, tervetuloa mun uudelle vlogille. Tässä kun mä istun ja äänitän, tänään on tiistai-päivä, tai oikeastaan mennään jo iltaa kohti. Äsken kuului tuosta ikkunan takana jäätelöauton ääni, toivottavasti se ei hirveästi häiritse. Mutta aloitellaan tämän vlogin parista. Tänään mä oon keittiössä, tässä kuorin perunoita. Ajattelin tehdä perunamuusia ja sitten siihen kaveriksi vähän jauheliha kastiketta. Ja tuossa kuten näette, niin mulla on aika tommosia isoja perunoita. Mä tykkään itse valita ne sieltä irtolaarista niin sanotusti, koska yleensä ne valmispussit, jotka on niinku valmiina siellä kaupassa, niin siellä on tosi pienen kokoisia perunoita ja niitä on sitten ihan hirveä kuoria. Mun mielestä noi on niinku paljon helpommat. Ja mun tapa on tosiaan kuoria tonne suoraan tiskialtaaseen ja sitten mä siinä samalla huuhtelen noi perunat ennen kuin mä rupeen niitä pilkkomaan tai mitä nyt ikinä sitten teenkään niillä, mutta tonne tiskialtaaseen on niin helppo kuoria ja sitten mä sieltä kerään noi kuoret roskiin. Sitten mä ajattelin, että mä pilkon nää pieneksi, koska tosiaan ajatuksena oli tehdä toi perunamuussi, niin ne vaan sitten kypsyy paljon nopeammin, kun ne on jo valmiiksi tommosia pikkusia kuutioita. Ja mitä pienemmäksi pilkkoon, niin sen nopeammin ne kypsyy siellä keitin vedessä. Että ite tykkään ainakin tehdä näin, kun teen perunamuussia. Joskus muistan nuorempana, kun vasta aloittelin näitä kokkailuja ja keitin jostain syystä aina perunat kokonaisina ja sitten mä en mä tiedä ihmettelinkö mä, mutta onhan se nyt ihan selvää, että se kokonainen sitten kypsyy hitaammin kuin noi pienet palat, että näppärää siinäkin mielessä. Ja toi leikkuualusta, mikä tuossa näkyy, niin toi on kyllä tosi kätevä, toi on semmonen taipuisa. Mä en tiedä, meillä on kaksi noita. En muista mistä ne on ostettu, mutta se tosiaan sen voi taittaa ihan noin, niin siitä on helppo valuttaa noi perunat sitten tuonne kattilaan. Ja sitten sillä aikaa, kun noi perunat tuolla ihan rauhassa kiehuu, mä otin nyt tässä vaiheessa kaapista ton essun. Otin nyt vaihtelun vuoksi ton leivontaessun. Tai voihan toi olla ruoalla, että toki toi essu, mutta mä nyt ajattelin, kun siinä on noi muffinit, niin se on ehkä enemmän leivontaan tarkoitettu. Mutta suojaa kuitenkin mun valkoista paitaa. Mä rupean paistamaan jauhelihaa tässä välissä. Et ensin tosiaan noi sipulit. Käytin sen puolikas sipuli, mistä mä olin leikannut puolet siihen kinkkupiirakkaan tuossa muutama päivä sitten. Ja nyt sitten käytin ton toisen sipulipuolikkaan. Meni kätevästi tuohon jauhelihan kastikkeeseen. Tässä ruskistelen jauhelihaa sipulin kanssa. Ja mä oon huomannut viime aikoina, mä oon ruvennut pitää myös tuommoista keittiöpyyhettä aina lähellä, kun kokkailee, niin kädet on niin kuin jossain ihme ruokaa jämissä tai milloin missäkin, niin sitten tuohon on kätevä pyyhkiä, ei tuu sitten pyyhittyä tuohon essuun, eikä tarvi juosta ihan joka välissä pesee. Sitten kun toi pyyhe on sen verran likainen, niin mä heitän sen vaan pyykkiin. Ja siellä Luna oli taas mun seurana keittiössä. Se on kyllä aina siellä, missä minäkin. Melkein aina. Nyt ei ole tässä, kun mä äänitän tätä blogia. Ja tässä mä näytin vähän, että mitä mä käytin tuohon kastikkeeseen. Eli mä laitoin pari ruokalusikallista ketsuppia, pari ruokalusikallista sinappia, sitten ruokakermaa kaaduin tuohon vähän pippurilla ja suolalla vielä maustoin. Noin, perunat on kypsynyt. Nyt mä
kaadoin sieltä suurimman osan keitinvedestä pois, mutta mä aina pikkusen jätän sinne pohjalle, ettei tuosta muussista tuu ihan liian kuivaa. Ja sitten mä lisäsin pari ruokalusikallista oivariinia tonne sekaan. Ja alkuun mä soseutan tän ihan tälleen vaan painelemalla. Toi oli niin pehmeäksi kypsynyt toi peruna, että se onnistui hyvin noin. Alkuun painelen ja sitten kun sieltä on ne isoimmat palat tavallaan niin kun murskaantunut, niin sitten mä laitan vasta ton sauvasekottimen päälle ja käyn sen sitten vielä läpi. Sitten alkaisi olla pikkuhiljaa muussi valmiina ja toi jauhelihakastike ja maistuu oikein hyvälle, vaikka itse sanonkin. Mutta maistui kyllä muillekin, kun se loppu samana iltana. Sitten hypätäänkin tiistai aamuun. Tuossa mä täytin itselle vesipullon taas, että muistan juoda. Tytöt tuli just aamupalalle, kumpikin teki itselle puuroa. Kuulemma teki mieli kaurapuuroa. Jasminilla oli myös voileipää ja Luna taas siellä meidän kai. Kattokaa meidän ihana talouspaperi loppu, niin Masa keksi laittaa siihen sitten vessapaperirullan, vaikka oltaisiin me ilmankin kyllä pärjätty, mutta tässä Julia innostui sitten aamupalan jälkeen siivoo, järjesteli ton hyllykön ja täytti kananmunia tohon ja sitten katsotaan ostoksia. Mä lähdin tuossa sitten aamupäivällä käymään Lidlissä Jasminin kanssa. Sillä ei ollut noita asiakkaita ja mullakin oli siinä aikaa. Ja käytiin tosiaan vaihtelun vuoksi Lidlissä. Siinä oli muutama karkkipussi, Julian toive ja sitten noi vanhat autot ostin Masalle, kun se tykkää niistä. Tosiaan sipulia, ruisleipää tuli ostettua. Sitten tommonen frisee salaattisekoitus. Ja sitten otin muutaman tuommoisen jauhelihan, toi oli 400 grammasta. Otin niitä pari kappaletta. Sitten rypäleet oli €99, olisiko ollut. Ihmettelin vielä edullista hintaa, kun ne on ollut yli 3 € nyt viimeksi, kun katsoin S-Marketissa. Sitten ostin kanan noi paistisuikaleet. Tämmöisen ison laatikon, siinä taisi olla 800 grammaa. Teinkin ne sitten tuossa saman tien riisin kanssa. Ja sitten kalkkunaa leivän päälle. Ja sitten oli crème fraîche. Yksi purkki. Sitten otin noita pikkupitsoja, kinkkua ja salaminmakusena. Noi on kivat, että niitä on tuolla jääkaapissa. Sit voi heittää uuniin, kun haluaa. Sitten oli tuommoista kebablihaa. Meidän nuoriso käyttää Mä en ole ikinä itse tosta tehnyt mitään, mutta oli muuten todella hyvää. Ja tossa meni myös toi valkosipulidippi, jonka Jasmin sekoitti crème fraîchein. Tuli oikein ihana semmonen dippi siihen ruoalle. Sitten otin ton WC-pesuaineen. Sekin oli tai mulla aika lopussa jo tossa eilen, kun siivosin, niin huomasin. Pari energiajuomaa. Siinä oli Jasminin poika kaverille ja sitten Julia pyysi tommosen pienen kongin, niin ostin nyt tämän kerran. Sitten otin koudajuustoa. Ja mun yllätykseksi meillä oli aika paljon tossa kaikkea, niin ostosten loppuhinta on tossa. Niinpä hei täältä kameran ja ruudun toiselta puolelta. Ajattelin tulla sanoa vielä tähän vlogin loppuun muutaman sanan. Tosiaan tästä tuli nyt taas tämmönen voiceover video. Pistäkää peukku, jos tykkäsitte. Ja mä nyt huomaan taas, kun mulla on enemmän aikaa, niin sit mä oon viettänyt enemmän aikaa tuolla keittiössä ja sit mulla on energiaa myös niinku kuvata ruoanlaittoa, että kun tossa tuntuu ainakin itsestä, että jossain vaiheessa tuli semmosia vlogeja, että mä en paljon mitään ruokaa laittanut enkä, mut mä oikeesti viihdyn kyllä keittiössä, että silloin vaan kun mulla on niinku energiaa ja on jotain inspiraatiota ja se on ihan hauska.
hauska tehdä ruokaa, vaikka mä en mitään erikoista teekään, niin kyllä sillä aina on perheen saanut ruokittua. Mutta tämmönen vlogi tosiaan tällä kertaa. Nyt ollaan tiistai-illassa. Harvemmin editoin tai teen mitään vlogijuttuja illalla. Nyt on ihan poikkeuksellinen ilta. Mulla ei ollut tässä oikein mitään muuta tekemistä. Ja Masa on töissä. Pitkää päivää tekee nyt varmaan useamman viikon. Niin täällä työleskenä ollaan kotosalla. Pyöritetään tätä kotihuushollia, niin oli kiva tälle ilta-aikaakin tehdä vähän vlogijuttuja. Nyt mä menen ottaa iltapalaa, sitten vielä käytän Lunan iltapissalla ulkona ja sitten menen itse suihkuun ja untemaille ja huomenna uusi päivä. Ja kaikille kaikkea hyvää, nähdään taas, heippa!